Kiitos. Olipas mainio, Liisa, tämä sun pohjustus tähän. Nyt me ollaan, niin kuin, me ollaan siinä aiheessa hienosti. Me ei tarvitse niin kuin siihen lämmitellä itseämme. Muuta kuin, että jotenkin se oma kysymys lähdetään nyt miettimään. Te, jotka olitte eilenkin, niin teille nyt tämä tuttu tämä rakenne. Mennään suht kohta samalla tavalla kuin eilen oltiin siinä osallisuus- ja monitoimijaisuus-akvaario-ajattelussa tai työskentelyssä. Eikä sen erikoisempaa kuin se, että annetaan tilaa sille omalle miettimiselle ja toisen kanssa jakamiselle ja sitten selvä tila kuuntelemiselle. Täällä oli tosi hiiren hiljaista äsken ja koko aika ei tarvitse olla hiiren hiljaista. Mä toivon, että meiltä tulee myös sellaisia hetkiä, että meillä on tosi paljon porinaa täällä, että me jaetaan. Ja jospa tulisi niitä hetkiä, mitä Liisa äsken vinkkasi, että ei oltaisi vaan siellä tuttujen äänten kaikukammiossa, vaan jos löytyisi keskustelijaksi joku semmoinen, jonka kanssa ei ole keskustellut ennen, että tulisi joku ajatus sitten niin kuin yli sen tuttuusrajan ja sen mukavuusalueen. Lähdetään sellaiselle kysymykselle, että tai tehtävällä, että mietin nyt kysymys, joka sulla on mielessäsi liittyen sun arkees, työhös, tästä teemasta, joka meillä on täällä ohjelmassa. Täällä lukee, että Lapessa on tavoiteltu lasten, nuorten ja perheiden palvelujen rakentumista lapsilähtöiseksi kokonaisuudeksi, jota johdetaan eri sektoreiden rajat ylittäen. Miten tässä on onnistuttu ja mitä yhteensovittavassa johtamisessa pitää huomioida? Miltä sinusta, mikä tässä johtamisessa, yhteensovittamisjohtamisessa sua mietityttää nyt? Mikä on se kysymys, ihmetys tai asia, jolle etsit niin kuin jotenkin vastausta tai vahvistusta tällä hetkellä? Niin kirjoita se itselle sinne lappuselle. Mä levittelin äsken liimalappusia ja kyniä niitä, ja hotellinkin papereita. Siellä voit kirjoittaa se ihan minne tahansa. Mutta älä jaa sitä vielä kenenkään kanssa. Kirjoita se rauhassa. Ainakin yksi kysymys. Mihin etsit nyt vastausta? Mitä ihmettelet? Minkä asian kanssa olet huomannut työskennelles töissä ajatuksen tai pulman kanssa? Kirjoita se itsellesi ylös. Ja kun huomaat ympärilläsi henkilöitä, joiden kynä on rauhoittunut, niin muodostakaa ryhmiä, jos suinkin mahdollista, niin siihen porukkaan sellainen, jonka kanssa ei tarinointi ole ihan tutuinta. Et kopatkaa siihen joku, jos teitte vaikka kaksi tuttua, niin yksi tai kaksi lisää semmoista, joiden kanssa et ole tottunut jakaa asioita. Jos näet jonkun yksin jossain, niin houkuttele hänet mukaan, että hei, tuu tänne meidän porukkaan. Tässä voi liikahtaa ihan kunnolla uuteen kohtaan. Eli jakakaa se kysymys, mutta älkää ruvetko ratkaisemaan sitä vielä. Jakakaa se kysymys nopeasti. Nyt hiljennetään sitä keskustelua. Ei me ratkaistu niitä kysymyksiä eikä tarvinnutkaan. Otetaan sieltä yleisöstä joku kysymys, mitä oli siinä kirjoitettuna ja jonka sanoit sille pikkuporukalle, niin mistä löytyisi semmoinen kysymys, joka sanottaisi ääneen kaikille täällä? Kuulitko porukassasi kysymyksen, jonka soisit tulevan kuulluksi koko porukalle täällä? Mikä porukka kertoisi? Täältä saisi mikin, niin sanokaa jotain, millaisia kysymyksiä teillä oli tässä? Hyvä. No, kehittäjä asiakkaana taas. Eli miksi nämä asiat, joita pidetään itsestään selvänä, eivät kuitenkaan toteudu perheille? Eli ne ei tuu sinne arkeen. Kaikki ne kauniit ja kaikki ne ihanat asiat, mitkä kuulostaa, että vitsi, tämä on just se, mitä tarvitaan. Mutta silti se ei näy arjessa perheille. Olisiko meillä toinen kysymys vielä? Mikä tässä on niin vaikeaa? Eli samaa linjaa jatketaan, että mitkä ne on ne spesifit esteet, mitkä estää niin kuin pistämässä käytäntöön niitä, kun näkemys on kuitenkin yhteinen. Hyvä. Ja nyt tehdään sitten semmoinen työjako, että me, jotka ollaan täällä alhaalla tässä isossa akvaariossa, me voidaan kuvitella, että meidän ympärillä on ne läpinäkyvät lasit, joiden läpi me kuullaan tuonne, mutta me ei tehdä välikysymyksiä heille ja he eivät puhu meille, vaan he ovat omassa
omassa tilassaan tuolla ja ryhmässä ja keskustelevat keskenään. Ja rauhoitutaan me kokonaan, että me ei ruveta niin kuin väittää mielessämme heitä vastaan, eikä ruveta keksiä niin kuin perusteluja, että miten se itse asiassa oikeasti on ja miten se tuolla tavalla. Ollaan ihan rauhassa, kuunnellaan vaan isoilla korvilla. Että tämmöinen niin kuin hyvän, eläytyvän, keskittyvän, kärsivällisen ja kunnioittavan kuuntelemisen elementit niin kuin mielessämme. Että mä voin kuulla nyt jotain semmoista, mitä mä en ole ennen tullut ajatelleeksi. Ja se, mitä mä kuuntelen nyt, se voi vaikuttaa siihen, mitä mä rupean tästä asiasta jatkossa ajattelemaan. Ollaan tälleen avoimin mielin. He keskustelevat ja me yritetään seurata heille sit sopiva aika, että milloin he lopettelevat. Ja sitten meidän osat vaihtuu silleen, että te alatte keskustella siitä, mitä te heidän kuulitte puhuvan. Ja toivotaan, että hekin pystyy keskustelemaan niin, että he ei vaan vastaa kysymykseen kerrallaan, vaan he niin kuin keskustelevat oikeasti keskenään. Että se, mitä edellinen sanoo, niin vaikuttaa sen seuraavan ajatteluun siellä. Mutta otamme huolta siitä, vaan he huolehtii itsestänsä. Ja Liisa huolehtii sitten taas tämän ryhmän asiassa pysymisestä. Joo, kyllä. Muun muassa. Ja teidän ei tarvitse hirveästi murehtia ajasta, mutta mä yritän vinkata sitten. Siinä unohtuu vähän se ajankäyttö. Joo. Tarkoitus on, että kaikki saa puheenvuoron, mutta ei hirveän kauan eivät puhu sitten siellä. Eikä ole kauhean pitkiä monologeja, vaan enemmän niin kuin semmoista keskustelua. Ja lavalla on siis johtamiskohdassa työtä tekeviä ja he esittäytyvät lyhyesti ensin itse. Olkaapa hyvät. Joo, aloitetaanko esittäytyminen sieltä? Joo, oikein hyvää huomenta kaikille. Minun nimi on Tiina Simpanen ja olen Siilijärveltä. Toimin siellä semmoisen isohkon peruskoulun, lähikoulun rehtorina ja meillä on paljon vaativan tuen pulmia siellä, mitä yritetään yhdessä ratkaista. Meillä on vaativa oppimisen tuen ryhmiä, tavallisia oppimisen tuen ryhmiä ja sitten meillä on tämmöinen etuluokka, joka toimii. Antaa väliaikaista tukea silloin, kun koulunkäynti jostain syystä kriisi. Hyvää huomenta. Olen Inkeri Kekäläinen ja tulen Valterista. Ja minulla on oikeastaan kaksoisrooli. Eli meillä on menossa tällainen VIP-verkoston kehittämishanke. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä ollaan juuri tekemisissä niiden oppilaiden kanssa, jotka ovat vaativan erityisen tuen tarpeessa, mutta tähän ei suinkaan ole tämä VIP-verkosto sellainen, että siinä ollaan tekemisissä vain oppimisen kanssa. Se on tällainen moniammatillinen verkostotyö. Meillä on tällä hetkellä 5 alueella, eli niin sanotut vanhat ERVA-alueet, eli nyt ne ovat yhteistyöalueet, tämä VIP-toiminta käynnissä. Ja me olemme tässä nyt niin sanotulla KYS-alueella, eli siinä on Keski-Suomi, Pohjois-Savo, Etelä-Savo, Pohjois-Karjala. Ja tavoitteena on luoda nimenomaan oikeita, hyviä, sopivia käytänteitä, jotta meillä ei tapahtuisi sitä, että meillä entistä enemmän putoaa sinne vaativan tuen verkostoon. Minä olen täällä Kuopiossa Valterissa rehtorina ja meillä on todellakin 5 muuta aluetta sitten, jossa toimitaan ja myös kansallisesti. Ja VIP on opetus- ja kulttuuriministeriön hallitsema. Hyvää huomenta kaikille järjestävän seuran eli ISOn puolesta ja tervetuloa taas tänne television ääreen. Tarja Kauppila on nimi ja johtajana työskentelen Itä-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksessa ja maantieteestä otan sen verran kiinni, että meillä on siinä 4 hienoa maakuntaa, Kainuu, Pohjois-Karjala, Pohjois-Savo ja Etelä-Savo. Mutta tältä pelipaikalta teen paljon tämmöistä diilerin työtä, eli toinen jalka on koko ajan jossain muualla kuin Itä-Suomessa ja aika usein se toinen jalka ja joskus ajatuksetkin on siellä Helsingissä. Ja sen verran haluan tässä esittäytymisen kohdassa sanoa, mitä minä toivoisin hartaasti teille välittyvän. Olisi se, että kun te olette nyt olleet eilisen ja olette vielä tämän päivän täällä Kuopiossa koolla, niin kokisitte olevanne tärkeilyvapaalla vyöhykkeellä. Asiat on tärkeitä, mutta meidän ei tarvitse tärkeillä. Kiitos. Hyvä aloitus. Mä olen Marja Malja sosiaali- ja terveysministeriöstä. Toimin siellä sosiaalineuvoksena ja
huolestaan toki noin muutoinkin sosiaalihuoltoon ja lastensuojeluun liittyvistä asioista, mutta varsin paljon nyt tässä tämän hallituskauden aikana olen tehnyt tähän LOPE-muutosohjelmaan töitä ja silläkin tavalla voisi sanoa, että tietysti järjestäjän puolelta. Mä oon vastannut siellä muutosohjelmassa erityispalveluiden osuudesta, eli siitä kaikista haastavimmasta osasta. Toisaaltaan VIP-verkoston kanssa on paljon tehty yhteistyötä ja suunniteltu niille samoille 5 alueelle sitä kaikista vaativimpien palveluiden rakennetta osaamis- ja tukikeskusten kautta. Ja näen, että se on ollut yksi kantava asia ja tietysti sillä tavalla ilo, että voin olla mukana myöskin siellä valtakunnallisessa VIP-verkoston ohjausryhmässä. Ja toisinpäin ajattelen, että on todella mukavaa, että me on tehty tätä muutosohjelmaa aidosti yhdessä, aidosti niin kuin alueiden kanssa, eri toimijoiden kanssa. Ja silläkin tavalla on todella mukavaa olla täällä tänä aamuna. Niin, huomenta kaikille. Mä oon Anita Puustervi, mä oon lastenpsykiatrialla linjajohtajana. Kysissä ollut tällä erää reilun 3 vuotta ja sitä ennen olin 10 vuotta Mikkelissä lastenpsykiatrian ylilääkärinä, jossa me kehitettiin tämmöistä monitoimijaista yhteistyötä sivistystoimen ja lastensuojelun sosiaalitoimen kanssa ennen kuin oikeastaan LAPEsta puhuttiin yhtikäs mitään. Toimittiin hyvin, hyvin silleen LAPE-henkisesti jo siellä ihan käytännön asioiden niin kuin ohjaamana oikeastaan tuosta, mitä Liisa sanoi, niin noiden periaatteiden mukaisestikin siellä. Ja täällä Kysissä Kuopiossa tänä vuonna on erityisesti ollut mukana näissä erilaisissa LAPE-asioissa ja VIP-verkostossa monellakin tavalla. Mulla on semmoista lukkarirakkautta erityisesti tuota koulutoimea kohtaan, mutta tuota muitakin yhdyspintoja kohtaan monella tavalla. Ja pidän tätä asiaa tärkeänä kaikin puolin. Tietysti perspektiiviä tuo se, että mä käyn aika paljon puhumassa ympäri Suomea kaiken näköisistä nepsyasioista ja muista, ja työnohjailenkin hieman eri puolilla Suomea, että semmoista näkemystä on siitä, miten eri puolilla asioita järjestellään. Huomenta vaan. Minun nimi on Esko Oikarinen ja olen lastensuojelun palvelupäällikkö tuolta Siun Sotesta, eli Pohjois-Karjalasta, ja toimin siellä 14 kunnan lastensuojelun kehittämisestä vastaavana työntekijänä ja sen rinnalla sitten on lastensuojelun LAPE-hankkeen, meidän LAPE-hankkeen liittyvien osioiden sitten vastuutyöntekijä yhdessä meidän kehittäjäagentin Anne Priimuudinkin kanssa. Eilen pienen palan kuulittekin, ketkä olitte paikalla siitä meidän kuperkeikkasysteemistä, missä Liisakin on mukana tiiviisti. Ja Siun Sotehan on tällainen 14 kunnan vapaaehtoinen yhteenliittymä, kuntayhtymä, ja me eletään nyt 2 vuotta. Ja sen voin todeta, että ajatellen lastensuojelun tällaista maakunnallista kehittämistä, niin siitä on kyllä hyötyä, että nyt ollaan niin kuin samassa organisaatiossa ja ollaan niin kuin voimat yhdistetty, vaikka niin kuin paljon on myös mutkia matkassa, mutta ajatellen pitkällä tähtäimellä, niin ehkä sitten tämän tyyppiset yhteenliittymät ja jos tulee maakunnat, niin on ihan hyvä kokemusta meille jo siitä kertynyt. Joo, kiitos. Joo. Suunnitelma oli aloittaa kysymyksellä, että mitä on hyvä yhteensovittava johtaminen, mutta mä ehkä lisäisin siihen vielä jatkoksi, että miksi se on niin vaikeaa, että se ei näy näille lapsille ja perheille, jotka tässä palvelujärjestelmässä tällä hetkellä on. Toisaalta mikä olisi se tavoitetila, mutta että mikä siinä on, että se on niin hirveän vaikeaa. Voisikohan tästä aloittaa, että me olemme äärimmäisen sektoroituneita. Eli meillä on selkeästi vielä nähtävinä ihan nämä eri hallintokunnat ja me toimitaan niistä käsin. Ja ehkä meiltä puuttuu jonkun verran osaamista myös verkostotyöstä. Niin, mä ajattelen niistä sektoreista kyllä sillä tavalla, että miten se hyvä yhteistyö taas toisaalta olisi mahdollista, niin
niin ehkä sillä tavalla, että muistaisi kunnioittaa niiden toisten osaamista ja tunnistaisi myös paitsi oman osaamisensa, myös oman osaamisensa rajat. Ja sitten kun joutuu ja saa niitä rajoja ylittää, niin se on minun mielestä se luova alue, missä me molemmat niin kuin tuodaan se oma juttumme siihen, mutta sitten se 1+1 tai 1+1+1 on enemmän niin kuin, kuin 3, että blondimatiikalla. Että siitä saattaa tulla vaikka 7, mutta se vaatii niin kuin sen, että kunnioittaa sitä toisen osaamista. Ja miksi se on niin vaikeata, niin mä sanoisin näin, että monet itsestäänselvät asiat on aika vaikeita. Ja mä annan yhden esimerkin. Kun meidän toinen poika oli pieni, niin hän on semmoinen erityisen herkkä vuorovaikuttaja. Jos mä tulin töistä kotiin ja mä näytin väsyneeltä tai huolestuneelta, niin hän saattoi tulla mun eteen ja kysyä, että äiti, onhan kaikki hyvin. Mitä sinä voit lapselle vastata? Sinä vastata, että on kaikki hyvin. Ja sitten hän saattoi kysyä, äiti, onko meillä rakkaus? Johon myöskin aika vaikea kieltävästi vastata. Eli tavallaan se vuorovaikutus, mikä meillä sieltä yli sektorirajojen syntyy, niin jos me opittaisiin olemaan niin kuin vähemmän tärkeitä, niin se voisi auttaa. No, yksi asia. Joo, mä ajattelen vaan, että tuosta on tosi hyvä jatkaa myöskin siihen, että mä ajattelen, että se edellyttää sellaista aitoa kiinnostusta ja vähän uteliaisuutta siitä toisesta, että hei, miten sä näet tämän jutun? Mä näen sen näin. Onko sulla tähän joku toinen ajatus? Ja jotenkin semmoisen yhteisen ihmettelyn kautta niin pääsee kyllä pidemmälle. Se edellytys on myös se, että muistaa, että se oma kupla ei ole ainoa totuus maailmasta ja että se muutos lähtee minusta. Että ei voi olettaa, että toinen tekee muutoksen, toinen muuttuu ensin, vaan ensin pitää tarkastella, että mitä itse tekee, miten juuri nyt toimii. Ja mä ajattelen, että siinä monitoimijaisessa yhteistyössä se haaste on siinä, että herkästi ruvetaan miettimään, että miksi noi ei ole tehnyt jotain. Miksei toi Inkeri, Valterikoulu ole tehnyt tässä jotain sen sijaan, että tarkastellaan, että mitäs me on tehty ja voitaisiko me tehdä jotain toisia, mitä me sitten yhdessä saataisiin aikaan sen jälkeen, kun on niin kuin itse kun tiedetään, mitä kenelläkin on mahdollista tehdä. Minä haluaisin sanoa tuolta koulun näkövinkkelistä ihan allekirjoitan nämä kaikki asiat ihan että tunnetasolla, joo, kyllä näin. Mutta näyttäisi siltä, että me ajatellaan kovin, että laitetaan tuo lapsi sinne Anitalle tai lähetetään lapsi lastensuojeluun, että lähetään lapsi jonnekin pois. Ratkaistavaksi asiat. Lähetetään Mäntykankaalle, Mäntykangas ratkaisee asiat, että minä en usko siihen, että siellä, anteeksi nyt vaan kaikki, että siellä toisessa paikassa löytyy. Ja nyt musta niin kun, meidän pitäisi miettiä, että minkälaisia hyviä kokemuksia meillä on ollut. Esimerkiksi nyt Valteri on kehittänyt sellaisen palvelun, että sieltä tullaankin meidän kouluun ja annetaan se tuki. Tai sitten, että tulee lastensuojelusta tehdään lastensuojeluilmoitus, niin mä oon sanonut meidän työntekijöille, että kirjoitetaan aina siihen, että tulkaa mukaan, mietitään yhdessä. Ei se auta mitään, että me saadaan tietoa, että asia on käsitelty jossakin jotenkin ja pulma jatkuu, kun se tehdään siis lastensuojeluilmoitus syystä. Kyllä minunkin näkemyksestä tämä sektoroituminen ja siiloutuminen on iso ongelma. Vaikka SiuSotessa ollaan sosiaali- ja terveys pantu niin kuin sama organisaatioon ja 2 vuotta sitä on niin kuin tehty ja harjoiteltu ja menty eteenpäin, niin silti me ollaan vielä niin kuin eri, monissa asioissa niin kuin eri siiloissa. Mutta kyllä mä toiveikkaasti ajattelen esimerkiksi tässä perhekeskuksen kehittämisessä, mitä SiuSotessa ollaan tehty ja missä Liisakin on tiiviisti meidän kanssa mukana, niin siellä on sitten kuntiin tulevat perhekeskukset, kohtaamispaikat, niin siinä se johtamisjärjestelmä on rakennettu, niin kuin, että siellä on sekä kunnan vastuuhenkilö että sitten SiuSoten vastuuhenkilö. Eli tämmöinen yhteensovittava ja yhteinen johtajuus näissä perhekeskuksissa ja kohtaamispaikoissa on kehitetty ja siihen niin kuin uskon ja luotan, että siinä se yhteistyö sitten niin kuin soten kanssa sitten tiiviisti yhteistyötä tehtävän sivistystoimenkaan niin toteutuu. Että siitä on ihan hyvä alku olemassa. Aivan varmaan tämmöisiä hyviä kokeiluja on olemassa ja totta kai ne kehittää sitä, mutta mä mietin niin kuin tosi paljon sitä, että miten se on niin kuin, miksi se asenne sitten on semmoinen hankala, että siinä ei oikein tunnu
tunnuta edistyttävän kauhean paljon. Ja sitten toisaalta juuri semmoinen asia, niin kuin tämä meidän toimintakulttuuri, siis sillä tavalla, että me ollaan totuttu tekemään jotakin asioita. Ja mitä Anita, sä sanoit tuossa noin, että muutoshan lähtee itsestä. Ja toisaalta sitten Tiina kuulutit sitä, että ei lähetettäisi sitä lasta niin kuin aina pois. Niin tosiasiahan on se, että jos me kuvitellaan, että me saadaan niin kuin nämä systeemit toimimaan, me kaikkien pitäisi tietää, että se lapsen paras paikka on siellä oman kodin lähellä. Ja että se saisi siellä, oli se sitten minkälaisen tuen tarpeessa oleva lapsi, saisi olla siellä ja me mentäisiin sitten sinne erilaisten niin kuin hyvien asioiden kanssa yhdessä. Ja vielä tuossa äskettäin, kun mä sanoin, että me ei osata tehdä vielä hirveän hyvin verkostotyötä, niin ihan oikeasti mä oon kohdannut todella paljon sellaista, että asiantuntijat kokoontuvat ja sitten se perhe ja se lapsi, kun he ovat siinä paikalla, niin he ovat kyllä todella altavastaajan asemassa. Ja mun mielestä se on semmoinen asia, jota meidän pitäisi kehittää sillä tavalla, että tätä dialogista verkostotyötä tavallaan opeteltaisiin ja ajateltaisiin, että me luodamme siinä yhteistä ymmärrystä sen lapsen tai sen perheen asioista, ja he ovat itse myös ratkaisemassa sitä asiaa. Mä voisin tuohon sanoa sen verran, että mietin myöskin sitä, että muutos tapahtuu tekemällä. Täytyy niin kuin haluta tehdä asioita toisella tavalla. Ensin ymmärtää se, että okei, me ollaan nyt tässä tilanteessa ja no mitäs voisi tehdä toisella tavalla, miten voisi kutsua mukaan sen toisen siihen yhteistyöhön tai ne toiset ja miten lähteä toimimaan. Ja mä ajattelen, että mä en nyt tiedä, mitä eilen täällä on puhuttu siitä systeemisestä lastensuojelusta, mutta tiedän, että se on ollut siellä ohjelmassa. Ja siinäkin tietysti olen useamman kerran tässä tämän muutosohjelman aikana miettinyt sitä, että se ei hirveän hyvin voi onnistua systeemisen lastensuojelun muutos, jos se ei tapahdu suhteessa muihin. Sen systeemisyyden pitäisi olla siellä järjestelmässä ja laajemminkin niin kuin meidän toiminnassa, ei vaan niin kuin tiukasti jonkun yksittäisen toimijan sisällä. Minusta hirveän helppo ottaa koppia, kun mietin tunnelmia eilisen päivän jälkeen, niin ajattelen sitä, mikä oli niin viehättävä minusta siinä aamupäivässä, oli se kärsivällisyys, millä rakennettiin yhteistä kontekstia. Pieni askel kerrallaan, kuka olen, kuka olet, mistä tähän tulimme, mitä me tässä ihmettelemme. Ja mulla on ratkaisujen voimavarakeskeisestä työnohjauksesta semmoinen hyvä kokemus siitä, että jos meillä on 10 yhteistä tapaamista, niin me saatetaan käyttää 6 ensimmäistä tapaamista hyvän yhteisen kontekstin rakentamiseen. Ja 7 ja 8 me ollaan aika maalissa. 9 ja 10 mietitään, että miksi me oikeastaan kokoonnuttiin, kaikki on ihan ok. Ja se perustuu siihen, että se luottamus on rakennettu ja ne ihmiset löytää niitä oikeita kysymyksiä. Kyllä he niihin vastauksia löytää. Mutta se kysymyksen löytäminen on tärkeää. Ja mulla on sellainen kokemus, mulle sanottiin joskus siellä koulutuksessa, että milloin se sosiaalityö toimii hyvin. Niin yksi oikein kokenut psykologi sanoi, että hänellä on sellainen kokemus, että silloin toimii, kun tekee sopivasti toisin. Nyt kun te mietitte, kuinka paljon te saatte sellaista palvelua, mitä eilen kuvattiin, että kaikki käydään huolellisesti läpi ja olet varmasti tervetullut ja tiedät varmasti, keitä meitä piirissä istuu ja miksi me siinä istumme lapsen parhaaksi, etittää helpotusoletuksia, eikä ketään ole ristiinnaulitsemassa siinä kukaan. Ei toista ammattilaista, eikä asiakasta, eikä vanhempaa, ei ketään. Niin nämä on mun mielestä sellaisia niin kuin juttuja, että jos se kohtaaminen rauhallisesti tehtäisiin, niin ei huono. Yksi tärkeä asia on toki sekin, että ei tiedetä puolesta, että annetaan se asiantuntemus käyttöön, mutta että ei kaadeta sitä sieltä päälle, vaan eikä kuvitella varsinkaan toisten toimijoiden puolesta, että tiedetään paremmin tai että meillä on se ainoa oikea totuus, vaan että asiassa voi olla erilaisia näkökulmia, erilaisia puolia. Joskus on hirveän vaikea lähteä niin kuin reksinä tai oppilashuoltoryhmänä yhteisöllisenä palaveriin, jos tavallaan ollaan just tämmöisessä kilpailuasetelmassa. Että on tämmöinen kilpailuasetelma ja reksinä sitä tuntee aika pienenä itsensä, kun jos ainoa vastaus sieltä paikasta, missä lapsi käy, oli se sitten lastensuojelu tai oli se sitten sairaalakoulu tai oli se sitten Elmerikoulu,
niin lapsi tulee sieltä sen vastauksen kanssa, että reksi palkkaa henkilökohtainen ohjaaja. Ja meillä on kuitenkin kunnassa veronmaksajien yhdet rahat, joita me käytetään. Että meidän täytyy etsiä niitä ratkaisuja. Me täytyy luoda sitä dialogia. Se ei auta, että sitä käydään sillä omalla alalla, niin kuin sä sanoit, vaan sitä pitää käydä niin kuin yhdessä. Ja mä haluan yhden pienen esimerkin tuoda. Mä puhuin vähän etuluokasta. Meillä on koulussa sellainen työntekijä kuin perhetyöntekijä. Ja siellä etuluokassa minä olen oppinut sellaisen asian, mitä minä aina näissä koulutuksissa sanon, että yksi yksittäinen lapsen kouluhyvinvointiin, oppimisen hyvinvointiin liittyvä asia on se, että vanhemmat ovat koulumyönteisiä. Mutta kun ei yleensä näissä tapauksissa ole, vaan siellä monen sukupolven ylimenevä koulukielteisyys. Et kouluinstituutiona nähdään pelottavana asiana, ja nyt tämä perhetyöntekijä, joka toimii meillä koulussa, niin saa aivan hirveästi hyvää aikaa lapsen hyvinvointiin ja oppimiseen. Siinä ei koko maailmaa pelasteta, vaan sen lapsen oppimisesta ja koulunkäynnistä puhutaan. Ja minä en näe mitään syytä, miksi me emme ennaltaehkäisevän lasten ja perhepalvelujen sosiaalityöntekijän kanssa voitaisiin järjestää tällaista tänä päivänäkin ilman, että tämä työntekijä olisi koulun työntekijä. Tätä kutsua olen usein esittänyt. Ja siihen kutsun toivon vastaava. Mun mielestä nämä on tämän tyyppisiä nämä raja-aidat. Mennään toisten tontille duuniin. Anteeksi, käytin kauhean pitkän puheenvuoron. Niin, että usein tuntuu, että odotetaan, että toiset muuttuu. Että sitten jos vaan noin järjestäisi nyt sen palvelun perheelle, niin sitten asiat menisi hyvin. Niin, että jos me odotetaan, että pitää, niin kuin meidän täytyy itse tehdä se muutos, mitä odotetaan, niin miten sitten esimies tai johto voi jotenkin edesauttaa sitä, että nämä ihmiset, jotka oikeasti siellä menee siihen palaveriin mukaan, niin ajattelisi jotenkin eri tavalla sitä kysymystä, mitä voi tehdä. Mä ajattelen ainakin, että puhuu siitä, kannustaa siihen, antaa sille tilaa, sillä tavalla ainakin. Ainakin mä ajattelin, ensin mä sanon, ennen kuin mä sanon mitään, mitä voidaan käyttää mua vastaan heti, kun ja käyttäkää vaan, johtajia pitääkin haastaa, niin mä sanon, että mussa asuu pieni sosiaalityöntekijä. Mutta joskus mä koen sillä tavalla, että me sosiaalialan ihmiset, ja mä sanon, että me autetaan vimmaisesti, mutta kyllä me ainakin ollaan hirveän huonoja luopumaan vastuusta. Et joskus mä voisin lähettää, jos mä olisin lastensuojeluesimies, niin työntekijän myös sinne, että mihin kaikkeen sinun ei tarvitsisi ehkä osallistua. Ja mä tarkoitan sillä sitä, että myöskin se luottamuksen antaminen niille toisille ja se tilan antaminen niille toisille siinä prosessissa, koska eilenkin me kuultiin siitä, että jopa henkilökemia vaikuttaa siihen, että miten me löydetään kontaktia. Me paljon käytettiin esimerkiksi pastorin kanssa, kun mä olin vankilassa duunissa sitä, että me koko ajan oltiin herkkänä sille, että kummanko meistä puoleen ne asiakkaat mieluummin kääntyy. Niin me sitten tehtiin luontevasti sitä, että toinen teki enemmän jotakin juttua kuin toinen, eikä sille, että minkä ammattialan edustajia, ollaanko miehiä, naisia, nuoria, vanhoja, ei. Vaan sille, että jos se homma skulaisi, niin antaisi sen skulata. Mutta mä väitän vähän tälleen ilkeästikin, että sosiaalityössäkin tulee sitä työmäärää kauhean paljon, kun meillä ei ehkä ole hirveän vahva luottamus siihen, ja siihenkin on omat selityksensä varmasti, mutta meillä ei ole hirveän vahva luottamus siihen, miten ne muut ottaa koppia. Ja mä toivoisin sydämestäni, ja mä aion iltarukoukseen sen liittää tänä iltana, että mä toivon, että sellainen luottamus vahvistuisi, että meillä on tässä paljon muitakin kuin lastensuojelu mukana. Mä ajattelen, että tämä sama tämmöinen kokonaisvaltainen ajattelu ja vastuunotto varmaan vaivaa meitä lastenpsykiatrian toimijoita kanssa. Me otettaisiin kanssa kaikki syli ja sitten kun se syli on täynnä, otettaisiin vielä ne loputkin siihen, yritettäisiin. Mutta tässä on myös tärkeää muistaa se, että meillä on itse kullakin toimijalla tietyt lain säätelemät vastuut ja valtuudet. Ja niistä ei pidä luopua. Ja niitä käyttäessä pitää kuunnella myös niiden toisten näkökulmia ja niin kuin tavallaan sitä kokemusta tai havaintoja, että niitä ei kannata syrjäyttää. Vaikka se tarkoittaa sitä, että joutuu itse tekemään kauheasti työtä. Se, kun kuulee, että tuolla on tuommoinen toive tai että pitäisi tehdä tätä, niin sitten joutuu tekemään kauheasti. Tässä on tosi ikävä asia, jota en haluaisi kuulla.
korvat kiinni äkkiä ja silmätkin mielellään, niin ei näin voi toimia, vaan pitää olla valmis myöskin ottamaan, kantamaan se vastuu siellä. Mutta jos johtajuutta mietitään, niin mä ajattelen, että se on myöskin tämmöinen niin kuin koulutuksellinen asia ja myös se, että niin kuin kaikilla työyhteisössä on tieto siitä, mitä ne meidän yhteistyökumppanit tekee ja miten toimitaan ja että kehitetään koko ajan siellä arjessa. Ja mä ajattelen, että johtaja ei ole se, joka määrää, vaan se nousee siitä yhteisön kokonaisesta, niin kuin kokonaisvaltaisesta ymmärryksestä. Että sillä tavalla sen mahdollistaminen on se johtajan tehtävä toki. Joo, tähän on jo oikein hyvä yhtyä tähän, että johtaja on mahdollistaja, mutta johtaja on myös rinnalla kulkija, esimerkin näyttäjä. Ja ihan niin kuin tuossa Liisan esityksessä, mä itselleni kirjoitin sun esityksestä esityksen aikana tämmöisiä asioita, että ajattelin ottaa ne mukaan tähän, että hirveän tärkeää on se luottamuksen rakentuminen. Jotenkin minua se niin kuin lupesi kuljettaa semmoinen. Ja sitten siihen liittyy tämmöinen suoruus, avoimuus, semmoinen hyväksyntä ja sitten luotettavuus myöskin. Eli tässä on niin kuin semmoisia tekijöitä, joita niin kuin tavallaan sillä annetaan sitä suuntaa ja esimerkkiä. Eli kyllä hyvin pitkälle johdossa on suuri mahdollisuus tehdä isoja muutoksia. Niin, minä haluaisin taas joitain konkreettisia esimerkkejä, että minun mielestä johtajan pitää, niin kuin Inkeri sanoi, niin johtaa esimerkillä. Ja tämä, mitä me ollaan tehty, niin mä johdan myös Siilijärvellä oppilashuollon ohjausryhmää, niin tuo niitä kavereita, tuo niitä kumppaneita, tuo lastensuojelua, tuo sairaalakoulua, tuo nuorisotyötä, tuo poliisia mukaan. Mä itse vedän tällä hetkellä, mä käytän puolituntisen joka viikko tämmöiseen Martta-kerhoon. Mä itse vedän sitä poliisin nuorisotyöntekijän kanssa, että mä myös itse olen niissä juttuissa mukana niin kuin reksinä. Mä mallina, miten me tehdään yhteisöllistä työtä. Mä näytän, miten me tehdään interventioita. Mä näytän, miten me tehdään niitä ketteriä ratkaisuja, mistä Liisa puhuit ihanasti. Allekirjoitan kaiken, mitä sanoit, että jotenkin se pitää olla siinä arjessa se johtamisen työ, ei niin, että sä teet puolesta, mutta johtamisen täytyy näkyä jollain tavalla resurssina ja toisaalta niin, että ei aina asiantuntijana, että johtajan pitää jotenkin asemoida itsensä oppijaksi, että siitä syntyy se synteesi, mistä sinä ihanasti puhuit, että tulee se matemaattinen kaava, mikä kannattaa. Ei kannata istua alas, jos jokainen pitää kiinni omasta jutustaan. Tuosta työstä en malta olla sanomatta, että meillä koulussa on kuitenkin sellainen tunne, minkä haluan tähän monitoimijaisen keskusteluun tuoda, että meillä on sellainen olo, että loppuviimeksi kuitenkin koulu hoitaa. Mutta mä toivoisin, että me kaikki ajatellaan, että me ollaan jonkunlainen resurssi ja me ollaan paljon enemmän resurssi yhdessä. Muutakin kuin että se reksin päättävä henkilökohtainen ohjaaja, jollekka meillä ei oikeasti ole rahaa. Tähän ei tarvitse lisätä mitään muuta kuin, että johtaja on oikeastaan palveleva henkilö. Eli hän tekee palveluksia sille, että hommat rupeaisi sujumaan todella hyvin. Joo, ja sitten taas tämmöinen inhorealisti johtaja sanoi, että se mitä mä ehkä kaipaisin, mä puhun nyt vaan sosiaalialasta, etten tule toisten alueelle mestaroimaan, niin on kuitenkin semmoista selkeitä työnantajan direktio-oikeuden muistamista, että siinä on kumminkin joku ero, ollaanko me vapaaehtoistyössä ja mikä on se meidän asiantuntemuksen autonomian aste, ja missä kohti sitten kuuluu olla kiinnostunut uuden oppimisesta ja eri tavalla tekemisestä, eikä siitä, että olen ollut maailman sivu laatupoikkeama, joka tekee kaiken yksin ja on niin salaista ja luottamuksellista asiakkaan kanssa työskentely, että en voi kenenkään muun kanssa siitä puhuakaan kuin asiakkaan kanssa. Niin haloo, tällöin johtaja tästä pelipaikalta sanoo sitä pientä rajaa. Joo. Että nämä on kuitenkin ihan yhteisillä varoilla ja tällaisilla tehtäviä duuneja. Joo, ja tämä on oikeastaan hyvät kolme päätöspuheenvuoroa siitä, että miten niin kuin esimerkillä johtaja näyttää, että tämmöistä toimintaa on mahdollista tehdä ja niin kuin oppia itsekin siinä tekemällä, mutta toisaalta ohjata myös siinä, että mitä työntekijältä odotetaan ja viedä sitä muutosta määrätietoisesti eteenpäin. Että jos ihmiset ei tiedä, mitä odotetaan, niin on vaikea toimia. Näin. Mutta siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Telioina, niin lähtekääs
katsoa sitä ympäristöä, niin siinä, että löytyykö uusi porukka vai samako, jolla aloiteltiin. Lähtekää jakaa nopeasti sitä, että mitä ajattelen nyt, kun kuulin näitä ajatuksia. Mitä ajattelen tästä yhteensovittavasta johtamisesta, yli sektorirajojen menevästä johtamisesta? Mitä tämä herätti? Ja sitten mennään siihen omaan kysymykseenkin hetken päästä, mutta ollaan ensin siitä, että mitä tämä keskustelu herätti. Ja huolehtikaa, että jokainen niin kuin sanoi jotain, että sanoit, että hei, et sä et sanonut vielä, sanopa sinä jotakin. Kurottautukaa, kutsukaa joku mukaan, olkaa porukassa. Jos sä näette jonkun yksin, niin kopatkaa mukaan, että hei, tuu säkin tähän. Sitten toivon, että taas joku sanoo jostain ryhmästä ääneen niitä ajatuksia, mitä kuulit muiden sanovan tai huomasit omasta suustasi tulleen. Mitä tuli lausutuksi sieltä ryhmässä? Jotakin vaan hei, ja suodaan ja sallitaan se, että nämä ovat ajatuksia, jotka on kesken. Hetken päästä mä voin olla jotain muuta mieltä, tai se on muokkautunut. Huomenna mä taas mietin asiasta vähän toisella kannalla. Saa sanoa keskeneräisiä ajatuksia. No niin, eli meidän ryhmässä keskusteltiin sellaisesta mielikuvasta, että lapsi on piirin keskellä, ringin keskellä, ja se piiri toki muodostuu siis näistä voimavaroista ja voimauttavista tekijöistä, ja jotenkin, että meidän pitäisi pystyä sitä ajatusta kunnioittamaan. Kannatella sellainen kuva mielessä, että ehkä vähän palauttaa itse, että onko se lapsi siellä keskellä, onko se joku muu? Meidän ryhmässä keskusteltiin hyvin monipuolisesti ihan lastensuojelua, lähdettiin peilaa 10, jopa 40 vuottakin taaksepäin, mutta ihastuin tuohon Tiina Simpasen esimerkkiin siitä konkreettisesta esimiehen, lähiesimiehen esimerkkeistä. Toivoisin, että jokainen esimies nyt miettisi omaa työtä tuon Tiinan esimerkin kautta, että minä mallinnan, minä näytän, minä kutsun, minä niin kuin toimin. Missä vielä? Nämä on lahjoja koko porukalle, että avaatte sitä, että missä kaikissa maailmoisten keskustelut kävi. Onko vielä tällä puolella? Mulla on mikki täällä ja toisella Tuijalla tuolla. Annatteko jotain sieltä? Kiva, kiitos. Pieni huomio tästä paripäivän keskustelusta. Me juteltiin siitä, että me ollaan tosi paljon keskusteltu tässä niin kuin yksittäisen yksilötyöntekijän ominaisuuksista ja vaateista tai esimiehen ominaisuuksista ja vaateista, mutta loppupeleissä me ei ihan älyttömän paljon pystytä vaikuttamaan siihen, että minkälainen se persona on, jolloin me puhuttiin paljon siitä, että pikkasen sitä insinöörilogiikkaa olisi hyvä ottaa peliin. Eli minkälaisia on ne rakenteet, jotka salakavallasti tukee niitä yksittäisiä työntekijöitä ja yksittäisiä johtajia tekemään sitä työtä oikein monitoimijaisesti, yhteensovittavasti johtaen. Me ei voida olettaa koko ajan, että meidän johtajat tai meidän työntekijät pyrkii repimään itsestään superihmisiä. Mutta me pystytään rakentamaan ne rakenteet semmoiseksi, että me saadaan sieltä irti niin paljon kuin mahdollista. Oliko vielä? Siellä vielä, Päivi. Joo, siis ihan hirveän kiva oli kuunnella tätä keskustelua, jotenkin energisoivaa ja ehkä jotenkin semmoinen vielä jotenkin yhdyn tähän rakennepuheenvuoroon. Eli jotenkin se, että miten me saataisiin aikaiseksi sinne niin kuin organisaation eri tasoille, ylemmiltä, alemmille, sellaisia niin kuin yhdessä oppimisen rakenteita, jossa johtajat ja ruohonjuuritason työntekijät ja myös asiakkaat, kokemusasiantuntijat, ikään kuin asettuisi niiden hankalasti ratkaistavien tilanteiden ympärille yhdessä oppimaan sitä, että miten me voitaisiin näitä ratkoa. Ja mä jotenkin todella paljon jotenkin toivoisin, että jos me saadaan nämä maakunnat, että meille rakentuisi sellaisia johtamisen rakenteita, joissa johtajat ajattelee, että heidän velvollisuus on olla suorassa kontaktissa asiakkaiden kanssa ja hakea koko ajan myös siihen
niin kuin omaan työhön eväitä ihan suoraan kokemusasiantuntijoilta ja asiakkaita. Että miten semmoiset rakenteet mahdollistetaan, että ei pelkästään työntekijöiden välityksellä kuulla siitä asiakasrajapinnasta, vaan ihan suoraan niin semmoista oppimista jotenkin ja rakenteita siihen. Ja meillä on ajatus nyt vielä, että te johtajien pikkupaneeli siellä akvaarioin saisi pienesti kommentoida ennen kuin lopetellaan, mutta nyt mä pyydän, että te palaatte niihin lappusten kysymyksiin. Mitä sun kysymyksellä nyt kuuluu? Onko tullut vastaus, onko se tullut vielä isommaksi se kysymys, tai onko tullut uusia kysymyksiä, niin pori se pieni hetki siinä lähellä olevan kanssa sun kysymyksestä. Mitä sille kuuluu? Tosi lyhyesti, että jokainen katsoo sen kysymyksensä ja sanoo, että mitä sille kuuluu, tai sanoo sen kavereille vielä. No niin, mitäs meidän kysymyksille tapahtui? Mitä sun kysymyksille tapahtui? Saadaanko joku kommentti siitä vielä? Selvä, me taidetaan sitten tehdä niin, että me annetaan mikki teille sinne. Ja nyt olisi ihana kuulla, että mitä te nyt ajattelette, kun kuulitte tämän yleisön pohdintaa, niin no, lyhyet, nopeat. Ja sittenhän Marjolla on puheenvuoro meillä tässä. Marjo pitää huolta, että hänellä jää aikaa. Ei vaan, kyllä me pidetään yhdessä huolta. Okei. Tuohon Päivin ajatukseen, että johtaja on yhteydessä kokemusasiantuntijoihin, työntekijöihin ja asiakkaisiin, niin on tosi hyvä. Se varmasti auttaa työn kehittämisessä. Mutta sen, ja siihen liittyen niin tärkeää on se, että on niin kuin hyvä tällainen reaaliaikainen palautejärjestelmät olemassa. Eli tiedetään sitä, että miten niin kuin asiakkaat sitten kokee sen saamansa palvelun. Ja se palaute tulee niin kuin mahdollisimman nopeasti ja se otetaan tosissaan ja niitä muutoksia tehdään niin kuin sen asiakkailta tulleen palautteen mukaisesti siellä johtamisjärjestelmässä ja rakenteessa. Että tämän kehittämisessä varmaan on joka maakunnassa kyllä tekemistä. Tuosta on aika hyvä jatkaa. Eli rakenteitahan me aina hirveästi kaivataan, ja joissakin asioissa ne on ihan välttämättömiä. Ja tässä tietysti tulee mieleen heti se, että joka vaikuttaa jokaisen lapsen elämään, on koulu. Ja koulussahan on opiskeluhuolto. Ja opiskeluhuoltohan on ihan lakisääteisesti hyvin rakennettu ja sillä tavalla. Mutta sitä toimimattomuutta, niin siihen pitäisi käydä vielä tosi paljon käsiksi. Että kyllä joihinkin asioihin varmaan tarvii niitä rakenteita tarkastella. Ja kyllä mulla elää sellainen ajatus tässä, että kun aina joutuu miettimään sitä, että mitä yksi ihminen voi tehdä, että musta se armollisuuden näkökulma liittyy siihen, että me nyt ollaan tässä universumissa kumminkin aika muurahaisia itse kukin. Että sillä lailla rauhallisesti ajattelee, että tekee jotakin, mutta ei tarvitse kaikkea saada valmiiksi. Moni muu tekee asioita ja sukupolvetkin vaihtuu ja pitää tulevillekin sukupolville jotain pientä askareilta vaan jäädä. Mutta sitten se, että voiko yksilö vaikuttaa, niin mä otan aika karmaisevaa esimerkkiä, ja se on Hitler. Että kyllä yksi ihminen sai myös paljon hankaluuksia aikaa, ja vähän myönteisempi esimerkki on sitten se, että on sanonta, jonka mukaan yksi, joka on aidosti sitoutunut siihen juttuun, vaikkapa tällainen rehtori, jota kunnioitan kyllä tässä, mitä olet sanonut ja mitä teet, on paljon voimallisempi saamaan asioita aikaan kuin 99, jotka ovat vain asiasta niin sanotusti kiinnostuneita. Kiitos. Niin, minä toimin myös johtajakouluttajana. Minä aina sanon kaikille, että karisma ei ole se juttu, vaan ihana kiitos sinun puheenvuorosta sieltä, vaan se on se juttu, että meillä on sellaiset rakenteet, jotka on kestävän kehityksen rakenteet, kuka tahansa. Mutta tietysti se myös, mitä sinä sanoit, niin me voidaan luoda sinne se rakastava ja innostunut. Minä rakastan minun työtä, minä voin sanoa suurimmaksi osaksi en aina. Niin me voidaan luoda sinne myös sellainen rakenne. Ja meillä on olemassa se ainakin kouluissa oppilashuoltolaki, joka koko ihmiset yhteen. Me kootaan, kun johdan sitä opiskeluhuoltoa meidän kunnassa, niin me kokoonnutaan yhteen, me rupatellaan ja meillä on aina joku teema. Nyt se on syrjäytyvät ja koulua käymättömät. Että kyllä ne on siellä, mutta se ei riitä, vaan sen lisäksi siellä pitää olla se tunne ja sitoutuminen, ettei se ole paperita, kukaan ei lue.
vielä noista rakenteista ja jotenkin siitä semmoista rakenteita me tarvitaan. Meillä pitää olla selkeä käsitys, miten asiat menee ja missä ne yhdyspinnat on ja missä puitteissa me toimitaan. Mutta sitten jos meillä on liian tiukat rakenteet tai liian yksityiskohtaiset säännöt, niin sitten me unohdetaan se päämäärä. Sitten me katsotaan sitä pilkkua, mutta unohdetaan se lause siinä, mitä se tarkoittaa ja niin poispäin. Et näissä pitää olla niinku arkijälki mukana. Ja hyvä esimerkki on vaikka salassapidon tulkitseminen. Sehän on se klassinen kysymys, että kuka saa kertoa kelle mitäkin. Että jos siinä mietitään, että mikä on lapsen edun tai perheen edun mukaista ja mikä on kunnioittavaa, ja kysytään vielä siltä perheeltä, että no mitä te ajattelette, mitä me voidaan tässä jutella. Jos perhe antaa luvan, niin että me puhutaan kunnioittavasti, niin meillä ei ole ongelmaa tämän asian kanssa. Jos me lähdetään katsoa tiukasti niin kuin lain kirjainta ja tulkitaan sitä vielä suurennuslasilla vähän vääristää, niin sitten me ei puhuta mitään siinä verkostossa. Ja mikä hyöty siitä sitten enää on. Että semmoinen tolkku kaikessa. Hyvä. Tähän on hyvä päättää. Kiitos.